Aleksi Salonen, nyt on neljännes finaali tavattu Kalpaa vastaan 3-2 voitolla. Melkoinen avauspeli. Eka erä vähän näytti siltä, että saattoi olla vähän pelituntuman kanssa hakemista. Toisessa erässä oli avoimet ovet ja kolmasta asti semmoista kovaa taistelua. Niin miten itse tämän matsin näet? Se oli erittäin hyvin Eerokulle purkitettu. Että se oli juuri tällainen, että näkyy, että oli vähän ehkä jopa liiankin pitkä tauko tuossa. Että aika harvinainen tämmöinen, taisi olla 11 päivää ennen kuin nämä playerit runkosarjan jälkeen alkaa meidän osalta. Että hiukan varovainen startti, vähän oltiin sukkasilteen siinä. Mentiin niin kuin norsuposliinikaupassa pikkusen, oltiin varovaisia ja se kostautukin siinä alussa, että kaveri teki ensimmäisen maalin ja sen jälkeen peli oikeastaan sitten alkoi, että hetkittäin oli vähän asemasotaa ja sitten tuli tommonen hurja muutama minuutti, että siinä ladottiin vuorotellen maaleja ja onneksi me tehtiin yksi enemmän ja sitten viimeinen erä olikin tiedossa, että kun ei maaleja tarvii, tai maalieroja ei tarvitse playerissa laskea, vaan voitot vaan ratkaisee, niin kaveri veti aika hyvän vaihteen siihen sitten, kun lähti ajaa takaa, että sitten vaan nöyrästi kiekko ulos alueelta ja miehet takaisin riviin ja tällä lailla hoidettiin sitten viimeinen erä. Niin kuinka tärkeä se oli avata nyt tämä sarja voitolla ja pitää tuo kotietu? Totta kai se on tärkeä, että tietysti ei sarja ratkea ikinä ensimmäisen peliin, mutta että onhan se tietysti tärkeä. Varsinkin henkisesti ja se, että saadaan pikkuhymy hetkeksi aikaa jätkille tuohon ja sen jälkeen lähdetään keskittyä seuraavaan peliin. Että totta kai se hyvältä tuntuu. Teit tämän ottelun voittomaali. Se oli aika kylmän viileä viimeistely ja komea passi Sapolta sinne väliin, niin kerro vähän tuosta osumasta. Joo, se oli paljon pelattukin tuota kuvia tällä kaudella, että päässyt pari kertaa jopa paikkaakin tällä kaudella, että aiemmin ei ole mennyt, kun varmaan kiekkokarani jonnekin kulumaan, mutta nyt hyvä yhteispeli siitä, että lainasin hetkeksi Sabolle ja sanoin, että saat sekunnin pitää, jos heität nopea takaisin. Ja sehän totteli ja sen jälkeen oltiin läpi ja vedettiin Blake Parletit ja napsautettiin puikoista alaläski. Tosiaan tuossa vielä kun päätössummeri soi, niin ihan kunnon myllyt siinä. Ja nyt on sitten ottelusarja 1-0 Tapparalle ja tuossa Repokin komestettu 1-0 voiton tuosta Diamikosta. Niin onko tämä just sitä playoffia parhaimmillaan, kun tavallaan heti ekasta matsista roihahtaa tunteet ja lähtee tämä homma käyntiin? No joo, se on nimenomaan playoff-kiekko, että tämä on hienoa aikaa kaikille urheilijoille ja penkkiurheilijoille ja kaikille, jotka tulee halliin paikan päälle, että siinä vedettiin niin kuin lähtölaukaus tälle sarjalle, että pieni paini tuohon tolleen ja katsottiin, että kellä on tuuheimmat rintakarvat, että hyvä pikku paini tuohon ja heräteltiin, että seuraava peli pitää olla taas molemmat valmiina.